menee Rovaniemellä. Ja sillä menee ihan paskasti, kun se kertoo. Mä olin aikanaan ollut itse Rovaniemellä ravintoloitsija. Se oli paras ravintolakatu, kun mä olin. Tuli vierekkäin komiko, joka minä omistin. Lordi Rohtaava, että sedun onnella. Ei ole missään muualla ollut vierekkäisenä ravintoloitsijana taivalkoskelainen koomikko, rovaniemeläinen hirviö ja turkulainen kääpiö. Mutta mä olin puhumassa siitä mun parrasta ennen kuin tuon saatanan mäntsäläläinen tuli huutelemaan tänne siinä kisanpaskusta perseeseen. Kaikkia meitä se kiinnostaa. Saatte kertoa sen, kun sä saat kertoa sen sitten kun maksat jollekin 100 tuntiin. Mäntsälän kaupunki auttaa sua varaamaan ajan. 20 tunti, no joo, tuu, me istumaan tälle palkikupiin 20 viinaa ja hoidet siinä, mutta en vielä nyt kyllä kuuntele sen. Silleen mä oon samanlainen kuin psykiatrista muutenkin. Palakka... Hei, mä haluttaan sun. Niin, että sieltä ei pieni kaupunkaan kuuntelemassa mäntsäläläisen jutun. Miettikää sillä aikaa ite kauppoja vitsejä naureskeltaan. Mikä on viisileen uskea ja viereen spermaa, mie tiedän, kun Jani toivota. Se on helvetin kaviitsi, mutta olisin kertonut jonkun, mikä tekee itse. Kyllä mietin mun huolella täällä toista juttuja, kun jopen vuonna sun juttuja vetän tuntikausia ja ihmiset vihais minua, mutta... Ei, me nyt puhun. Hei Kari, sano tolle, että on nyt hiljaa. Tai sieltä niin. Antaa apuolit peittämään. Oikeasti Jumala, täysin vilpittömästi. Kaikille kuitenkaan auvon päätä, täällä menee jotain saatana rekletti, olleja ja muuta, mutta tuo on hienoa. Mä oon nimittäin esitellyt, mutta se kitarallaulus on aina ainoat pikkuhukset, jotka se lavalle on heitetty. Ne on siellä nytkin, me oltiin Kasinolla samalla keikalla. Miten vitu hämmentävä Kasino-ohjelma, minä ja Kari Peitsamo. Helsingin Kasinossa on pieni ero Las Vegasiin. Puhumas parrasta oikeasti. Siitä tulee välillä naiset mun kyselemään. Naiset tuli mulle baaritiskillä vasta kysymään, että mikä prätkä mulla on. Mä tiedän tasan tarkkaan yhden merkin. Mä sanoisin, että 3 Harley Davidsonia. Kysyt ajaa mitään malleja. Silloin mä tajusin olevani kuvessa. Mutta mä en luovuttanut. Mä sanoin, että mä itse tuolla tallilla rakentanut. Ja silloin näin katseesta, että nyt on tulossa enemmän pillua kuin Pekka pystyy käsittelemään. Se oli oikeasti, se oli hivokkain katse, mitä mä oon ikinä nähnyt ja mitä on tää viettänyt hääyön. Menin paniikkiin, mä olin herra Jumala, että enhän mä voi keikkareissulla sateennaisella valepäinolla panna jotain tuntematonta fanaatikkoa. Sehän vittu, tommonen pettäminenhän sotisi kaikkia viihdealan sääntöjä vastaan. Kynynen on aivan ihmeessä, että ei kai vittu täällä vieraisnaisia panna näissä hommissa. Joo, ne! Roy Orbison tai Hekula. Niin mä voin perumaan puheita. Mä sanoin sen naiselle, että ei mulla oikeasti ole pyörää. Ja se totesi, että no kyllä mulla vaan on. Se on oudoin väittely, mitä on ikinä ollut. Mä sanoin, että mä en ymmärrä pyöristä mitään. No miten sä oot voinut niitä 3 rakentaa? Mä otin hakea lopulta kaverin apuun. Sanokaa tälle saatanan sekopäälle, että mulla ei ole mitään yhteyksiä naftaliiniporukoihin. Mutta se ymmärsi sen, että saako hakkaamaan täysiä mahaa ja huusi. Että jos sulla kerran ei ole pyörää, niin sitä vittua sä ton parran kanssa touhua. En minun tiennyt, että mä kanssa pitää touhuta jotain. Miten sä oot partamies? Mitä sä touhuat ton parran kanssa? Sivelet. Ei sun tiedä, kun se pitkälle riittänyt. Ota moottoripyörää. Ei! Vittu, minä haluan perustaa sinun kanssa kerhon. Kaikki Suomen pyörättömät parrakkaat jätkät. Vuokrataan yhteiset
laillista asekauppaa. Vittu tää kansanpuoli on hämmentyneitä. Katsomaan mitä te teette, niin alvi-ilmoituksia viime viikon viikkokaupoissa. On mennyt EU-myötä saatana monimutkaisesti sitä motoristielämää. Vittu se miehen ei ole pyöriä, jo ei oo toimitus, että tulee Toyotalla ovelle. Pystytään operoimaan talavetkin, tehtiin liivit Kore-tekstistä, helvetin kävelyä. Se tappa niin hiouttava, tää hengittää molempiin suuntiin. Mulle oikeasti sanottu, että lätkäjenkeille saa vittuulla, että on aseistettuja, ne on vaarallisia. Mutta mun aika varmat Hells-Angelsit on ensin viikon selvitellyt huumeparikkoja ja kannonpuolit on ampunut bandidoksia, ne on joukkoraikannut naisia, niin ei se tuu minun keikalle rentoutumaan. Ja se on niin se kiinni narikkaja nauramaan nyt. Presidentti käski. Ne haluaa enää yhden jutun kertoa tähän loppuun, kun näytettiin jossain vaiheessa merkkiä. Mä voin kertoa oikeasti sen. Mulla menee elämässä huonosti. Kerrotaan hauskaa, en mä osaa oikeasti. Ei tuu minun homma. Jone kertoo sitten ne hauskat jutut. Mulle Jone Nikulasta on muuta sanottavaa, kun mä en tiedä, miksi siinä tulee Sikkosen Jarin koira mieleen. Sikkosen Jarilla, joka on täällä paikalla, se on sekaantuneet koira, joka on Labradorin noutaja ja eikö mitä se on? Kultaisen noutaja ja Seeperin sekoitus. Mä todella toivon, että Seeper oli se osapuoli, joka pani. Mutta muuten poliisikoiralle pikkusen noloa, kun kultainen noutaja on kiimennyt selkään. Ei vittu, tää on niinku Antti Tuikkuraistaan Jone Nikulasta. Kerrosta viimeistä juttua, tää taisi olla se. Nyt on meillä aikaa, kertaa tulee yhden. Ai Jone on totta. Katsokaa, meillä on samanlaiset rannekkeet. Viime yönä näiden välillä oli ketju. Voin sanoa, että ketju oli lyhyt. Oli oikeastaan vain 2 lukkoa, jotka saatiin yhteen. Et sikäli en mä mitään pillua saisi keikka menee hyvin. Minä vaan saan. Tai Jone saa, en mä tiedä kummin päin tää menee. Jone on luvannut hoitaa mulle radio-ohjelman, mä tiedän, että sillä on hintansa. Kukaan ei ole konttaamatta radiorotille päästä töihin. Joka toimittajalla 3 ruvella oikein. Mikko Koivutipilä ei ole saatana varmaan päässyt tänään paikalle, se on niin jumissa. Ja Marsen näittekin eilen kotiin. Mutta mä halusin kertoa sen, että mä haluan jakaa teidän, kun me oikeasti huonosti, kun tuli avioero kesäkuussa. Jee! Jee! Ole hyvä! Se on hirvittävän surullista, se on tragedia. Mä mietin, mikä meillä meni vikaan. Mä mietin, mä oon paljon lukenut parisuhteesta. Mä luin, että keskimääräinen aviopari harrastaa seksiä 120 kertaa vuodessa. Pakko myöntää oikeasti ihan pakko. Jäin kyllä alle keskiarvon. Mutta enemmän meidän parisuudesta rasitti se, että vaimo meni niin reilusti yli. Vitutti huomattavasti enemmän. Ei vittu, että tiedä, millä te tapunatte. Sitten oikeasti oli 2 pitkää suhdetta, tuli paljon yksittäisiä miehiä, eri osa minun kavereita. Eikä mitään kaukaisia kavereita, sen joiden kanssa esim. Viime joulu vietettiin yhdessä, ja se oli mulle ihan ok, että oli sama kinkku joulupäivänä. Mutta se, että meininki ei muuttunut toukokuussa, alkoi vituttaa. Nyt pikkuhiljaa eri kinkkuun. Ai vittu mä sanon, mä tunnen paljon rokkareita, mun vaimo oli masentunut viime tuossa keväällä, se meni huonosti noin keikkareissulla. Mä halusin sitä pitää piristää, mun hyvien ystävien bändi oli Tavastialla. Mä soitin jätkille, että kuttukaa Kirsi sinne ja piristäkää sitä. Niin ois pitänyt tarkentaa, mitä piristämiseen kuuluu. Oikeasti nimiovella OK, suosikkibiisien soittaminen mahtavaa on se, että yksistä teknikosta panin sitä. Ei se ole piristämistä, se on aviorikos. Ja oikeasti näkään masentu, kun kaikki kysyt, eikö mä tajunnut, jos tämä vuoden jatkuu, niin mä tajunnut mitä tapahtuu, niin mä pikkusen osasin lukea Kirsin tatuointeista. Se ensin otti täysin viattoman, molempien rintojen yläpuolelle kirsivat. Eli aina kun se oli kaulakoulu, se näytti hedelmäpeliltä, jossa ei ole voittoa.
Tästä me en tajunnut mitään, mutta sitten kun otti häpykumpun neliapilla ja alkoi kysellä, että onko näköinen voittoidea. Silloin mä mietin, että jotain on vialla. Ja sitten kun kaverit alkoi kuunnella raha-automaattiyhdistyksen paidoissa, mä yhdistin asian. Mä sanoin kavereille terve, niin ne vastasivat. Kyllä onnellisilta. Mutta ei ei tarvitse oikeastaan huolittaa mua. Hienoja ihmisiä, jotka lohduttaa minua. Mä huomaan, että lohduttaminen on helvetin hankalaa. Se on oikeasti. Nimittäin mun sisko soitti mulle ja sanoi, että sun pitää Pekka vaikeinakin hetkinä muistaa, että sulla on vielä olemassa ystäviä, jotka ei ole pannut sun vaimoa. Onpa semposiakin olemassa. Onpa harvinaisen lojaaleihin ihmisiin onnistunut tutustumaan. Tai oikeasti mä menin Tenolle kalastamaan. Siellä, etkä muuten kalastaa? Ootko käynyt Tenolle? Oot, mikä on sun ennätyslohi? 11,15, vittu mitä iso. Mulla 17,7, kun myös kovempi. Mut jätkä tietää ne säännöt. Siellä pitää palkata jokaiselle oma saamelainen, että pääsee joelle. Ei mitään muuta alkuperäiskansaa saa kohdella tuolla tavalla. Että voi mennä Manhattanille, missä Intiaani pitää saada matkalla Kuraksin takapenkille. Tai jos täällä on tummaihoinen ihminen, niin ei siellä sanoa, onko puumillaan tarvitse teemaijan. Ihan ok mennä Utsjoelle, että mistä saamelainen vene pitää saada vesille. Ja jos haluatte, niin vittu hiljaa. Jos haluatte Tenolle ja haluatte saada loheen, palkatkaa Arvi Pieski, legenda, paras kalastaja ikinä. Mut jos teillä on sydänsuruja, pysykää kaupan. Mä menin sen suoraan erottua, niin maksoin sille 35 € tuntia, se vittu oli mulle tauotta. Mä istuin veneen perässä, Arvi kouti, me kaavan paha olo, Vaimo Pekka ei kalastussiossa, Hyvä mies on Pekka, radion tittelyllä ja muilla reissuilla 200 yötä vuodessa, itse panee ketä kerkiä, vaimo tekee samaa, niin kyllä mä masentaa, Silloin kun on kotona, niin sielut haisee paremmalta kuin henki, niin siinä on kapulla tai Tänä vittu Arvi turpakin, vaimo pettaa Arvi vittuille, Luonnollisesti menee Pekalla, ei pysty vastaintua tekemään, Saatana! En maksa sulle, kallisti diagrio Arvi Pieski, ei riitä koomikolla rahaa. Ja lopuksi se sanoi mulle, mä maksoin sen 2 000 € sitä lomasta ja se viimeiset sanat oli, oisit ottanut vaimos mukaan, niin minäkin olisin pannut sitä. Loppusanoksi, kyllä pitää päästä peistamolavalle, mä en tiedä, mä saattaa yliaikaa, mä hirveän pahoillani, jos näin on. Ja loppusanoksi haluan sanoa, että en ketään ihmisluonnoista haukkua, kun mun eksää vaikka haukunkin, koska meidän avioliitto oli vähän semmonen, että mulle esim. Sanoo 2 viikkoa sitten nainen, että minun kanssa on nykyisin niin paljon mukaan kuin paneskella, kun en ole enää naimisissa. Kuulemma rentouttaa tunnelmaa, oikein mukava iskelua. Herra, Pekka Jalava. TVT, yhdessä tänne ennakkomyyntiin. Tämä oli rock-riitteilyllä, mutta se ei nyt ihan sujunut. Joten pitkä korvataan, kun kyllä tuntuu nyt, että kuunnellaan. Jatketaan saumattomalla siirtymällä Jalavan suuritunnelmissa mieheen, joka ei esittelyä kaipaa. Hyvät naiset ja herrat, 60 levyä, niin nyt on tullut tehtyä. 59 sanoo Lordi etunimissä. Kari sieltä paremmin vastaan. Hyvät naiset ja herrat, ainoa oikea Kari Peittamo! Paljon bändiä. You give me very much.